Kostan kanssa tilattiin Maatsmartista tämmöistä pakettia. Katsotaan mitä se tuli. Hyvin on pakattu Tetris-tyyli. Eco Organic Oat. Elikkä kaurajuoma. Tuollaista. Niitä 3 kappaletta. Sitten tämmöisiä roheiinidrinksuja. Protein oat shake, omena, vanilja. Sitten raparperi vanilja. 12 kappaletta molempia. Sitten joku tällainen ruistaat eli mysli. Sitten joku sokerimurro, joku ällöttävä. Hyi helvetti. Sokeria 10 grammaa sadassa. Eiku hetkonen. Sokeria 19 grammaa sadassa. Tää säästetään karkkipäivällä tää jälkiruoka. No, saipahan halvalla. Sitten 10 pussia vanhaksi mennyttä maustetta. Tai eipä ne nyt hirveästi miksikään, mikä suola mene miksikään. Joo, ei tässä oikein muuta järkevää ollut, kun ne menee joulukuussa vanhaksi, eli ehkä 1 päivässä about. Ja koko läjälle tuli hintaa, koska se ollut 23 €. Joo, ihan ok.